Tässä sarjassa tehdään maakellarista uima-allas. Näette vähän viime videossa, että kaikki ei mennyt ihan putkeen. Sieltä tippui betonimylly meikäläisen päälle, mutta nyt on käsi ehjä. Nyt olisi tarkoitus valaa nämä muotit loppuu ja lähdetään hommiin. Betonia jouduin hakemaan vähän lisää, mutta onneksi mä nyt sain jemmattua tonne Tesla jalkatiloihin aika hyvin. Betonin määrä, mitä tähän projektiin kuluu, on kyllä yllättänyt. Olisi ollut melkein halvempaa ottaa pumppuauto vaan pihaa. Jatkoroikat olisi varastossa ja varastoavain on kadonnut. Tässä joutuu sitten vähän murtovarasta leikkimään. Ja tää on siis ihan mun varasto, että konstaapeli Danieli ei tähän tappetäkään. Sitten virtaa vehkeen. Viimeksi toi betonimylly laukaa jotain vikavirta suojaa. Ei jaksa nyt alkaa selvittää mikä siinä on vikana, vaan käydään nostelemaan vaan vikistä ylös. Mä jatkuu. Tällä kertaa suojalaiset päähän, niin ei ole betonia silmissä ja tarvitsee ainakaan sen takia lähteä päivystykseen. Sitten vähän vettä tonne pohjalle ja valuhommat jatkuu. Nyt mä oon tukenut vähän kivillä, että toi ei välttämättä kippaisi taas tonne kuoppaan, mutta en ajato tällä kertaa mennä kuoppaan itse, kun tää pyörii. Sitten kävi muuttaa noita valutukia vähän tonne ylemmäs, missä ei ollut vielä valettu betonia. Tällä kertaa valoi vähän hitaampaa tahtia te ohjeiden mukaan. Sitten se olisi vaan sekoitushommia. Tällä kertaa meni 450 kiloa betonia. Ensimmäiset erät kaadoin suoraan muottiin ja loput sitten ämpäri, jotka kannoin tonne muotin toiselle puolelle ja kaadoin sitten sinne. Oli aika kova tuuli ja kamerana toimi oma kännykkä. Sitten pääsi alusta kaatumaan ja kännykkä löytyikin sitten betonin sisältä. Ootte kysynyt, miten mä pystyn pysyä videoilla näin rauhallisina. No, nämä videot on ihan syystä leikattu ja mykistetty ja puhuttu päälle. Sitten oli enää myllyn pesu ja seuraavan kerran olisi tarkoitus valaa toi lattia tosta. Katsotaan, miten hyvin se menee, kun seinät ei ihan putkeen mennyt. Ota tili seurata, jos kiinnostaa nähdä, miten tämä projekti etenee.